Jukka kertoo meille lyhyesti Eastwaysta, eli Eastway niin kuin pähkinän kuoressa. Joo. Siis mä oon Riikka Kannas, mä oon Eastwaytä ja toimin tuossa yritystapahtumayksikön vetäjänä täällä. Eastway rakentuu kolmesta liiketoimintasektorista. Ja varmaan mikä näkyy niin kuin eniten tuonne suurille kansalle, niin on tuota meidän konserttiliiketoiminta, joka on tällä hetkellä edustaa Suomen, me ollaan toiminut toiseksi suurin konserttijärjestäjä Lannationin jälkeen. Tuodaan bändejä maahan tai kotimaisille orkestereille takia. Se on yksi osa meitä, mutta se on itse pieni osa meidän liiketoiminnasta. Sitten meillä on ihan tämä teknisten tapahtumiin liittyvien teknisten tuotteiden vuokraaminen ja suunnittelu. Valosuunnittelu, äänisuunnittelu, AV-suunnittelu, koko videotekniikka ja näin. Sitten me omistetaan lavarakenteita, trussirakenteita ja niiden vuokraaminen on meidän sitten semmoinen oikeastaan se meidän sydän liiketoiminnan kärki. Ja 5 vuotta sitten me ollaan lähdetty aktiivisesti myös tänne niin kuin yritystapahtumien suunnittelu- ja tuotantopuolelle. Eli meillä on tämmöinen creative-konseptien niin kuin rakentaminen ja sitten tapahtumien toteutus. Eli meillä on hyvin vahva tämmöinen tapahtumatuotanto-osaaminen. Ja se on se kolmas liiketoiminnan osa. Tätä Eastway on tänä päivänä. Tänä päivänä meidän liikevaihto on reilu 20-23 miljoonaa, muistaakseni saattaa mennä vähän pieleen. Ja tässä Helsingin toimistossa meitä on töissä pikkusen vajaa 50 ihmistä. Ja sitten meillä on Turussa toimipiste, jossa on noin 10 henkilöä töissä. Ja mehän kuulutaan tämmöisen East Avap-konserniin. Meillä on pääomistajana Capman. Ja olemme hankkineet myös yrityksiä Norjasta ja Ruotsista. Mikä erottaa Eastwayn kilpailevista yrityksistä niin kuin ehkä asiakkaan näkökulmasta? No ehkä meillä on varmasti alan kovin tekninen suunnittelu ja se taito, koska me ollaan rakennettu tämän teknisen tuotannon niin kuin rinnalle tähän. Se on varmasti asiakkaalle ihan mieletön etu ja se on meidän kilpailuetu ihan totta kai. Mutta tänä päivänä myös me ollaan oltu tosi onnekkaita siinä, että meillä on ihan mieletön henkilökunta ja tapahtumatuottajat varsinkin. Meillä on ihan Suomen huippua töissä täällä, ketkä tekee. Ja meidän suunnittelu, niin ihmiset, nämä asiantuntijat, jotka meillä on töissä, niin on meidän kilpailuetuja. Ne on parasta ykkössarja. Käytkö sä tapahtumissa sun omalla vapaa-ajalla? En paljon. Tai ja sitten taas toisaalta. Se on niin, esimerkiksi kun meidän yritys suunnittelee omaa pikkujoulua, niin me halutaan, että siellä ei tapahdu mitään. Et kaikista parasta on se, että me istutaan ihan rauhallisessa paikassa, jossa ei ole kauheasti niinku musiikkia. Ja että meillä on villasukat jalassa ja sitten me juodaan ja syödään hyvin, niin se kuulostaa ihanalta ratkaisulta semmoinen hiljentyminenkin. Mutta mä käyn paljon teatterissa, taidenäyttelyissä, tosi paljon. Ja se on myös se, mihin mä rokkasen meidän henkilökuntaa käymään, että ihmisten kohtaaminen niin erilaisten kulttuurivälineiden kautta on tosi tosi tärkeää. Eilen oli Kansallisessa teatterin 140 vuotta juhlanäytöksessä näin hienoimman teatteriesityksen ikinä. Ja taas tunsin itseni jotenkin niin onnekkaaksi, että Suomessa on niin makeeta tekemistä. Ja samanaikaisesti mä saan sieltä ihan hirveästi ideoita siihen, mitä me voidaan tehdä täällä yritystapahtumien puolella. Että kyllähän se tapahtumiin menee tosi valikoidusti.
sit se pitää täyttää paljon asioita. Ja semmosia mulla on 11-vuotias tytär, miten mä voin mennä hänen kanssaan. Että oli meillä ihana hetki tuossa, me tuotiin maahan Leonard Cohen ja mä menin hänen kanssa. Mun 11-vuotias tyttö lähti mun kanssa katsomaan Leonard Cohenin konsertti Sonera Stadionille. Me istuttiin välyä ja olisi istunut mun kainalossa. Ja se dikkaili Leonard Cohenin. Ja mä ajattelin, että tää on niin siistiä, että tää on makeita, mitä voi olla.